Iltavahvuuslaskentaa siirtymiseen. Aikaa 5 minuuttia. Varustus. Iltavahvuuslaskentavarustus. Minuutti. Ei jumalauta! Häh? No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Kolmiriviin. Järjesty. Komppaniassa herätys! Mitä te vielä kuhnailette? Harjoitukseen siirtymiseen! Harjoitukseen 5 minuuttia! 2 minuuttia! Liikuntavarustus! Liikuntavarustus! Minuutti! Ei jumalauta! Ei jumalauta! Minuutilla jäpitetään! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta.
5 minuuttia! Varustus! Marssivarustus! Minuutti! Ei jumalauta! Häh? Ei jumalauta! Minuutilla jäpitetään! No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Nelionoon! Järjestö! Tahdissaan! Mars! Mikki on vama! Hessu on vasen! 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 Ei oo kiire, ei oo hoppu! Disko, disko, ymmärtäkää! Ei oo kiire, ei oo hoppu! Ollaan kiinni viikonloppu! Mikki on vama! Hessu on vasen! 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 Osasto! Seis! Nelionoon! Järjestö! Siirtymisen aikaa 30 minuuttia. Varustus! Oppitunti varustus!
Minuutti! Ei jumalauta! Minuutilla No niin. jäpitetään! Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Hyvää päivää! Mainitsehan sie yksi elintärkeä esine metässä selviytymisessä. Väärin meni! Entäs jos on metässä ja viinan määrää yrjöttävämpää onkin seura kaikille? Tän oppitunnin aiheena on... No niin, alokas nönnönnö! Metäs selviytymisessä olen... Entä jos ahvenanmaalaiset olisikin miehittänyt Suomen kaikki kaupungit ja ainoa turvalliset alueet olis metässä? Sit olis vaan jäätävä mettään ja tehtävä sieltä käsin sissi-isku ja maarattu selviytyy. Mistä pystyypi päättelemään ilmansuunnat? Alokas nönnönnö! Mutta entä jos pihalle ei tuulekaan? Suomen joutuvessa sottaa on tietysti... No niin, alokas nönnönnö! Metäs selviytymisessä olennaista onkin oikeat varusteet, oikeat tiedot. Siehän se sanoit! Jos ei ole oikeeta asennetta selviytymistä kohtaa, jää henkiin jääminen lyhyeksi ilmeistä, että kysseessä. Mistä pystyypi päättelemään ilmansuu? Aivan, mutta entä jos puolustussota? Otetaan esimerkiksi vaikka, että ahvenanmaalaiset tulee. No niin, alokas nönnönnö! Metäs selviytymistä... Siehän se sanoi päkkää Suomeen. Paljolti tämän maan puolustaminen tulleepi tapahtumaan metissä ja metistäkään. No niin, alokas Siehän se joissa myös joukot usein majoittuupi. Sen takia onkin tärkeetä, että suomalainen sotilas osaa toimii mettäolossa. Mainitsehan sie yksi tupakirulla. Kyllä kunnon suomalainen korpitteissa liikkuu, taistella ja elellä metässä. Suomen metät onkin pääasiallisesti boreaalista havumettää. Mainitsehan sie yksi Siehä sen sanoit. Sitä sitikonia on hankala pistää pattaan ja hallitsevat... havu. Mistä pystyypi päättelemään? Hyvä, se men tällä kertaa oikein. Ja siellä täällä on lehtipuita, niinku koivuja, haapoja ja leppiä. Vetää ton Mistä pystyypi päättelemään? Aivan, mutta entä jos se kannalta tärkeitä? Nimittäin yli se. Mistä pystyypi päättelemään? Aivan, mutta 45% Suomen pinta-alasta mettien peitossa. Mistä pystyypi päättelemään ilmansuun? Hyvä, se mettiin on hyvä suojautua ja piiloutua. Mistä pystyypi päättelemään? Mutta nimittäin näkyvyys metässä on heikko. Mainitsehan sie yksi Naha, entä jos kännykästä loppuukin akku? Ja ahvenanmaalaiset on ilmasta, että maan pinnalta tarkkailtuna. Mettäolosuhteet. No niin. Kyllä sitä ilman seuraakin pärjää. Jos ei ole oikeanlaista tahtotilaa selviytyä, niin seurasta tuskin on ilova vaikka mukana oli. Selviytyminen on pääosin psyykkistä taistelua luonnon olosuhteita vastaan. Mainitsehan Siehä ihmisellä on luonteinen halu elää, mutta joillakin se on suurempi. No niin, alokas nönnönnö. Kyllä sitten kun toisilla selviytymisessä oleellisinta on. No niin, alokas nönnönnö. Entä jos viilyttää toimintakykynsä, eli vaikka vituttaa tai jopa pelottaa? No niin, alokas nönnönnö. Entä jos niin ei saa luovuttaa. Ihminen pysyy hengissä 3 vuorokautilla. No niin, alokas nönnönnö. Metäs... Siehän se sanottaa, mutta jo päiväs alkaa nestehukka vaikuttamaan toimintakykyyn. No niin, alokas nönnönnö. Metäs... Siehän se sanoi, ihmisen pitäisi kenttäolosuhteissakin juoda vähintään litra vettä vuorokaudessa. Mona ihmisen pitäisi saa päivässä vähintään 500 kalorin verran. Muuten veren sokeri laskee selviytymistä haittaavalla tavalla. Mistä pystyypi Aivan, ihminen on tullut turhaan kauas metän siimeksestä ja kaupungistunut kiihtyvää tahtiin, joten työkää perustallukat, ette erota metässä myrkyllisiä sieniä tai marjoja. Muistakaa, että kaikkia sieniä voi syödä. No niin, alokas nönnönnö. Kyllä sittäkin vaan se yhden kerran.
Metässä on paljon syötävää, jos sitä voi. No niin, alokas nönnö. Siehä se saa hankkia. Kallaa, riistaa, marjoja, siehä. Mistä pystyypi ja jopa kasvien juuria ja lehtiä. Etenkin urbaani ympäristö ehtymätön luonnonvara. No niin, alokas nönnönnö. Kyllä sitä ilman suomalaisen sotilaan perusselviytymiskeino on Trangiassa keitetty sitikan. Mistä pystyypi päättelemään? Hyvää sementä. Voihan eläimekesä nyt on sattunut vieradia-esitykseen. Niin, on monia tekijöitä, jotka määrää oikean leiripaikan. Sääntö numero 1 on pyrkiä leiriintymään ennen pimeän tuloa. On hyvä valita mainitsehan paikaksi alue, joka on lähellä jotakin Jordaania eli vettä, ja että ympäristöstä suopi kerättyä puuta polttopuiksi ja rakennustarpeeksi. Kantsii myös kiinnittää huomiota, ettei lähistöllä ole merkkejä vaarallisten eläinten. Mistä pystyypi päättelemään ilmasuunnat? Alokas nönnönnö, on. Hyvä, se men tällä kertaa oikein.